Maalia ykkösliigassa. Lähteekö siinä hakemaan laukausta? Löytää tällä kertaa syötöllä Jouhen. Ja Jouhi laukoo! Likan laukaus kilpistyi siinä ensimmäisen pelaajan edessä. Nyt on paikkaa tulossa Käpälle. Sieltä kun päästään Aikun on ihana nosto sinne. Tästäkö tulee Jouhi. Aikun oli hienosti pelattu. Jouhi. Jouhi. Harhauttelee. Aikun pelaa hienosti. Jouhi. Nyt on hyvä lisäaikaa. Jouhi. Kallio ottaa hyvin haltuun jalkaa vapaaksi. Sieltä lähtee laukaus! Jouhi. Osuiko sitten todella? Lideberg ilmassa tämän pallon kanssa. Jouhi vetää siinä. Jouhi ohittaa Virta. Se ei oikeastaan harhauta, vaan juoksee. Ölanderin matala pallon. OK ja purkaa. Jouhi. Ripatti. Takaisin liikkeen tekevälle Jouhille. Jouhi, tämä on rankkari. Araisen päähän. Jouhi ehtii tähän palloon vielä ensimmäisenä. Herkemmin myöskin sukeltamisesta laputettaisiin. Vähän Kallio hyvä liike vastaan Jouhi. Ja rohkeasti Karkulovski tulee sieltä. Jouhi. Hyvä ratkaisu sitten jälleen tökkäsy sille Anini! Ja pistää pallo! Kyllähän Badano toki tuossa tilanteessa tarkoituksellisen kontakti ottaa, mutta Jatko ei tule ihan omille. Jouhi. Onnistu pelastamaan omille tuota palloa, vaan kotijoukkue siihen pääsee kiinni. Jouhi nostaa keskustaa pitkin vasemmalta. Pulkkinen. Pieni siirto nyt hyvin pyörähtää sitten eteenpäin puolestaan. Jouhi pitkää palloa eteenpäin. Lika. Vastaa alueelle sisään. Ulkopuolelta löytyy jälleen Nomia. Nyt Anini Junior hakee laukausta ja Erin. Joutsen lauma. Jouhi. Laittaa Likaa vauhtiin. Lika. Erronen Jouhi. Harhauttaa yhden. Viimeistelee. Keskialueella Jouhi pääsee seuraava pallo. Dahlström tulee vähän kopauttamaan sieltä ja Nissinen pysäyttää sitten. Ja tosiaan armeijaa tässä nyt suorittaa ihan täydessä treenivahvuudessa. IFK